No niin, se on moro. Ajattelin tehdä tämmöisen pienen mainosvideo, kun tuo kahvihinta on ollut nyt keskusteluissa vähän joka puolella. Ja TikTokissa tämä saa ihan mukavasti näyttökertoja, niin ajattelin laittaa tännekin sitten juttua. Eli kyseessä on Lidlistä ostettu Emilia kahvi. Tämä on saksalaista kahvia. Kuten kuvasta näkyy, premium klassikki. Tumma paahto 34. Ei ehkä minun mielestä niin vahvaa tai tummaa, mitä tuo 34. Ehkä joku 2, 3 on lähempänä, verrataan esimerkiksi juhlamokkaan tai johonkin vastaavaan. Todellakin edullinen kahvi, 249 Lidlissä. Ison suosituksen saa minulta, että kun tämä kahvihinta on nyt tällä hetkellä niin tapetilla, että kun maksetaan niin ja niin paljon maksaa juhlamokka, niin tässä on semmoinen sen tilalle oleva vähän edullisempi kahvi. Ei mitään. Kiitos.